Kuinka usein ja kuinka pitkiä tiimihaasteiden pitäisi olla? No, se riippuu ihan siitä, että mitä sä ehdit itse valmistelemaan. Yksittäinen tunti tai ihan tunnin osakin voi olla sillä, että sä annat sen oppijuuden sinne oppilaiden keskelle. Mulla esimerkiksi historian kaksoistunnit on usein niin, että me ensimmäisen tunnin aikana käydään opettajajohtoisesti aihetta läpi ja toisella tunnilla oppilaat tekee jo yhteisoppimisena jonkun tehtäväpaketin. Sitten toisaalta yhteiskuntaopissa mulla on useamman kuukauden kestävä tiimiprojekti, jossa me käydään 2 kuukauden aikana erilaisia osa-alueita läpi, osittain opettajajohtoisesti, osittain oppilaiden kesken. Ja sitten lopputyönä ne tekee sen 2 kuukauden jälkeen vaikuttavan teon, johon he on saanut valmiudet sen 2 kuukauden aikana. Ja kotitaloudessa mun joka ikinen oppitunti on tiimitunti, eli mä en opeta siellä juuri mitään. Mulla on vaan ne lopputulosten tarkastelut mun vastuulla. Oppilaat oppii keskenään. Ne katsoo videoita, tutkii kirjaa, tekee tehtäviä, mitä mä oon määritellyt niille sinne tiimihaasteiden keskelle. Eli tiimityötä voi tehdä tosi monella eri tavalla, joko yksittäisinä harjoitteina silloin tällöin, tai ihan kaikki opetus tiimityön menetelmin.